niin, hyvää äitienpäivää kaikille. Tässä meitä on 3 jätkää, ollaan lähdössä silakkaa litkaamaan. Keli on upea, niin kuin Korhonen varmaan pyörittää nyt vähän kameraa. Näyttää vähän maisemaa meille. Tarkoitus olisi jo silakkaa saada ja tässä meillä on laatikko, mikä me otetaan täyteen silakkaa. Painotin sanaa otetaan. Välineistä sen verran, tässä on leksavehe. Tää ei ole nyt sen kummallisempi, tässä on tämmöiset kaupalliset koukut. Saa vähän väriä. Tuolla se itse Leksa istuu happamana, kuuntelee mitä mä haukun sen vehkeitä. Ja ei ole hirveästi väliä mikä kelaa ja mikä vapaa. Kalaa tulee, kunhan on hyvät koukut. Ja sitten välineistä muuten, siinä on meidän ankkuri. Sähkömoottori satelliitillä pitää meidät paikalla, kun napista painaa. Ei tarvitse heitellä 10 kilon puntteja veteen. Tommonen pusteri L 50 Yamahalla. Näillä me lähdetään nyt kokeilemaan. Jatketaan. Siinä on satelliittiankkuri menossa paikoilleen nyt. No jaa. Vaan niin yhdistää niitä. Mikä? Niin, sun lasi. Pystyy varmaan. Pystyy. No tänä päivänä tämmöiset kelit niin on melkein harvinaisia. Aina perkele tuulee silloin kun pääsee kalaan. Tai sit on viikonloppu ja väkeä niin hemmetisti. Elikkä nyt ollaan tultu tänne paikalle, mistä silakkaa lähdettiin hakemaan. Ja ei ehtinyt ottaa kaikuu ihan. Siellä menee silakkaparvi pohjassa. Ja sitten kun Korhonen räplää, niin se on sillä selvä. Siitä ruvetaan kattoo. Leksa kokeilee ensimmäisenä. Liian pois. Onko se ihan pohjassa? Joo. Kala on ihan pohjassa ja 10 metriä syvyyttä. Aha, siellä on ekat kiinni. Näin helppoa silakan litkaaminen. Nyt vaan antaa se tuossa rauhassa. Keinottelee varovasti. Nyt olisi useampi saman tien. Ja mä vaan kärjestä näkee. Kun se rupeaa vetämään enemmän, niin tietää, että nyt siellä pitäisi olla useampi kappale. Nyt otetaan ylös ja katsotaan mitä sieltä tulee. Onko ihan full line? Ei oo. Pari kappaletta. Tätä menoa menee koko äitien päivä, että saadaan laatikko täyteen. Siellä kalan punnissa. Jaa, eikä se auta muu kuin rupea repi kalaa ylös. Sä voit sit samalla selittää mitä sä teet. Nyt jo. Tästä nyt on oltu sit jokunen tunti
silakkaa litkaamassa. Ei se ihan täyteen tullut. Älä ihan hirveästi. Nyt otetaan suomut silakoista pois. Haavia hakataan kaltsua vasten vaan. No niin kuin pyykillä olisi ja litliin haavit, ne sen kun paukkuu. Menikö se poikki vai? Helvetti. Joko halvalla ostaa, niin ei saa hyvää. Vitsi. On niinku suomuvapaata silakkaa nyt. Kaiken maailman vehkeitä sitä on. Siellä on tullut sivusaaliina tommonen joku ahveke. Joo. On muutama. Saatana kallis haavi. Kaikkea muuta kuin kallis. Ja haavista puhumattakaan. Tämmöisiä saatana rimpuloita. On sillä jotkut Tiigle-kalakilpailun kalat nostaa. Voittokala. Sekin riitti. Oli varmaan hyvä haavimies. Sä voisit ajan kuluttua kertoa sit vähän Tiigle-kilpailusta, miten me viimeksi pärjättiin. Ei siinä ole paljon kertonut. Me ollaan jo 3-4 vuotena ollut voittajia. Joo. Ei enää hattutemppu riitä. Aina on ollut iskussa silloin, kun te olette pärjää. Et Samille terveisiä, tänä vuonnakin oot 2 korkeet. Ihan hukkaan. Muuroin pasku. Joo, katsotaan. Sitten kun sitä kalaa tulee enemmän, niin sitä voi vähän levitelläkin. On se silakalla koko. On melkein Suomenlahden silli jo. Ei enemmän. Kyllä sitä tuli. Tuli on tossa 10 kiloa. Ois. Ei meni kauhean montaa tuntia oltu kumminkin.
Silloin me lähdettiin 11. Niin no kalaa me lähdettiin joskus vähän ennen 12. Niin. Reilu kolmisen tuntia. Teespä tää nyt tuntuu oikein. Ei tää tiedä. Ota Korhosen vehkeitä. Pitääks hakea se toinen haavi? Ei se perhohaavi on. Niin. Ei. Kyllä mä silläkin sain joku. Paras vähän voi. Tommosen kanssa saa hyvin hakata. No hae se sitten. Oh. No niin, nyt punnitaan päivän saalis. Ensimmäinen vaaka oli 14 kiloa, se näytti pelkkää viivaa, se ei suostunut punnitsemaan. Mitäs näyttää? 24,95. 25 kiloa. Ihan hyvä saalis. 3 tuntia. Vähän Sitä saa syödä. Siinä on vähän saatana. mallia. Tuli 200 grammaa, 3. Aika jytkyä.